Polly papukaija matkii kaikkea, mitä teet. Kokeilepa hyppiä tai päästää joku ääni. Voi ei! Pollin ruokakuppi on tyhjä. Se on varmasti nälkäinen. Mennäänkö hakemaan ruokaa, niin voimme täyttää kupin. Vakana. Mitä teet täällä? Kiva nähdä sinua, Pipsa. Olet näköjään tuonut ystäväsikin. Hei. Oletko nähnyt kanaa täällä? Kyllä, mummi. Se lähti juuri. Voi ei, se ei käy. Pipsa, voitteko sinä ja ystäväsi auttaa minua löytämään puuttuvat kanat? Luulen, etteivät ne ole menneet kovin kauas. Näyttää siltä, että mummin kanat ovat lähteneet kanahäkistä. Autapa häntä tuomalla kaikki kanat takaisin. Hienoa. Enää kaksi kanaa jäljellä. Kiitos. Yksi kana taitaa puuttua vielä. Se oli viimeinen. Kaikki kanat ovat turvassa sinun ansiostasi. Hei Pipsa! Hei Pipsan ystävä! Hei Ukki! Pipsa, meille tulee varmasti nälkä, kun odotamme vihannesten kasvua. Haluaisitko syödä? Oi, kyllä, kiitos. Hienoa. Menepä hakemaan kananmunia mummipossun kanahäkistä ja tuo ne keittiöön. Sopii. Ukkipossu haluaa sinun hakevan kananmunia kanahäkistä ja vievän ne keittiöön, jotta hän ja mummipossu voivat valmistaa sinulle aterian. Mennäänpä ensin kanahäkille. Tänne päin! Hei lapset! Hei mummi! Tulitteko katsomaan kanoja? Ei mummi! Ukki lähetti meidät hakemaan munia, jotta voimme valmistaa herkullisen aterian. Niinkö? Voitte ottaa ne itse. Katsokaa pikkutalon sisälle. Kana. No niin, sinä sait kananmunia. Viepä ne keittiöön. Minä menen edeltä ja odotan sinua siellä. Mummipossu ja ukkipossu odottavat sinua keittiössä. Älä anna heidän odottaa liian kauan.
Siinähän sinä olet. Toivottavasti sinulla on nälkä. Kyllä on. Oletko nälkäinen? Meillä on herkullisia kovaksi keitettyjä munia teille. Istukaapa pöydän ääreen. Tuoksuu herkulliselta. Hyvää ruokahalua kaikille! Maistuu tosi hyvältä. Kiva, että pidät siitä, Pip. Maistuu tosi hyvältä. Olen pahoillani, Poli, mutta nämä eivät ole hyväksi sinulle. Maistuu tosi hyvältä. Tässä on ruokasi. Saat siitä lisää energiaa hyppimiseen ja viserrykseen. Maistuu tosi hyvältä! Olemme tulleet. Mutta, Ukki, mummi, missä kaikki hiekka on? No, tämä on kallioinen ranta, joten hiekan sijaan se on täynnä kiviä. Ai, me halusimme rakentaa hiekkalinnoja. Mitä nyt teemme? Älä huoli, tällä kallioisella rannalla on paljon hauskaa tekemistä. Jos katsot ympärillesi, näet vesialtaita kivien välissä. On hauskaa katsoa, mitä niissä on. Juuri niin. Kun on laskuvesi, se jättää aina jälkeensä jotain erikoista kivialtaisiin. Niinkö? Millaisia asioita löydämme? Menepä ystäväsi kanssa katsomaan kivialtaita ja laittakaa löytämänne asiat sankoon. Katso kivialtaisiin rannalla ja näytä mummipossulle ja ukkipossulle, mitä löysit. Katso, löysin jotain todella kiiltävää. Se on kolikko. Ehkä se kuuluu joskus merirosvolle. Wow, pidän todella merirosvoista. Löysin ravun kivialtaasta. Ravut tykkäävät piileskellä kivialtaissa. Varo, etteivät ne nipistä sormeasi. Voi ei, älä ole tuhma rapu. Simpukan kuori, se on todella suuri. Tiesitkö, että kun laitat simpukan kuoren korvaasi vasten, kuulet meren? Onnittelut! Olet löytänyt kaikki esineet kivialtaista ja oppinut paljon kallioisista rannoista. Onko sinulla hauskaa mummipossun ja ukkipossun kanssa? Kyllä, äiti! Sepä hienoa. Etsitäänkö hiekalta paikka, johon istua? Tämä paikka näyttää kivalta.
linna. Laita ensin hiekkaa ämpäriin. Käännä ämpäri nurin ja nosta se pois. Tadaa! Ja nyt voit kaataa sen. Rakastan hiekkalinnoja. Mennään uimaan. Odota vähän, et voi mennä sisään näin. Hyvä on. Vanhempien talo. Tämä on mummipossun ja ukkipossun talo. Pipsalla on aina todella hauskaa täällä. Takaisin kotiin. Lähdetäänkö käymään mummin ja ukin luona? Heidän talonsa on tästä eteenpäin. Kävellään tähän suuntaan. On ihana päivä katsella hienoja maisemia ylhäältä kuuma ilmapallosta. Kyllä, kiitos.
Alice antaa meille sukset, joilla voimme laskea mäkeä. Oh, lumiukko! Pidän todella lumiukoista. Meidän pitäisi tehdä sellainen. Pipsa haluaa tehdä lumiukon. Löydät kaikki tarvittavat osat lumesta. Katsotaanko tänne? Seuraa minua. Seuraa minua. Se oli hauskaa. Me teimme sen. Hurraa! Nämä sopivat varmasti teille. Ole varovainen. Älä laske mäkeä liian nopeasti. Pitäkää hauskaa. Katsotaanpa ympärillemme. Kas niin. Pitäkää hauskaa, älkääkä törmätkö kentällä. Osaatko hiihtää? Neiti Jänis antaa meille sukset, joilla voimme laskea mäkeä.
Nämä sopivat varmasti teille. Ole varovainen. Älä laske mäkeä liian nopeasti. Pitäkää hauskaa. Olen aivan takanasi. On ihana päivä katsella hienoja maisemia ylhäältä kuumailmapallosta. Kyllä, kiitos. No hei, pikkuinen lintu. Mitä sinä teet täällä? Onko se tullut laulamaan laulun meille? En tiedä. Oletko, pikkuinen lintu? Chirp, chirp. Hei sitten, pikkuinen lintu. Tule katsomaan meitä pian. Sitä. Pipsan talo. Takaisin kotiin. Siinähän sinä olet. Pipsa, viemme sinut ja uuden ystäväsi tuuliseen linnaan. Tuulisessa linnassa on todella korkea torni. Näemme sieltä ihan koko kaupungin. Hurraa! Dinotaulut! Ei, Jyri. Luulenpa, ettei siellä ole dinosauruksia. Dinotaulut! Mutta voit ottaa herra dinosauruksen mukaasi. Dinotaulut! No niin. Menkääpä te kaksi odottamaan meitä autoon sillä aikaa, kun valmistaudumme. Kyllä, isä. Menemme heti. Mennään autoon. Isä vie meidät tuuliseen linnaan.
Olet saapunut Pipsan ja hänen perheensä kanssa tuuliseen linnaan. Wow! En ole koskaan nähnyt noin isoa linnaa. Tule, mennään sisälle. Näkymä huipulta on mahtava. Näet sitten. Teleskoopin läpi katselu saa kaiken näyttämään lähempänä olevalta. Katselepa ympärillesi. Tunnistatko tämän? Se on sinun talosi. Kyllä, isä. Näen makuuhuoneeni ikkunan täältä. Tuo näyttää mummin ja ukin talolta. Ja katso, mummi ja ukki ovat ulkona. Näkevätköhän he meidät? En usko, Pipsa. Olemme todella kaukana heistä. Oi, tänään olisi täydellinen päivä mennä rannalle. Katso! Näen neiti jäniksen kuuma ilmapallossaan. Odottaakohan hän, että voisi viedä jonkun lumiselle vuorelle? Löysimme museon! Pidän museosta kovasti. Dinotaulut! Ja tuolla on luminen vuori. Näkymät ovat upeat. Mutta tuolla näyttää todella kylmältä. Päiväkoti! Siellä ei kuitenkaan ole ketään, koska ei ole päiväkotiaika. Perunakaupunki! Voidaanko mennä sinne, äiti Jooko? Totta kai. Ei kuitenkaan nyt, koska nautimme tuulisesta linnasta tänään. Äiti, isä, voimmeko tulla pian uudelleen tuuliseen linnaan? Totta kai, Pipsa. Kiva, että sinulla oli hauskaa, kun katsoit teleskoopin läpi. Tiesin, että pitäisit siitä. Tuulisessa linnassa on kaikenlaista hauskaa. Kun katsot teleskoopilla huipulta, voit nähdä monia paikkoja, myös todella kaukaisia. Pipsan talo. Takaisin kotiin.